Moi! Eli tää on mun toka videopostaus. Meille tuli vähän epäonnistumisia siinä parissa videopostauksessa, joten ne tulee sitten siinä loppuun. Eli jos sä et jaksa kuunnella mun pölpötyksiä, niin kelaa sinne aivan loppuun, koska siellä on niitä epäonnistumisia. Ja mä nyt yritän olla epäonnistumatta tässä, joten ei tarvitse ottaa uutta. Mutta meille tuli vieraita. Tänne tuli pariskunta suoraan sanoen. Se nainen on ihan suomalainen, mutta taas sen mies, niin se on jostain Huitsin kohdasta. Elikkäs. Se on niinku sellaisesta sinne perässä, eli mä tiedän edes itse asiassa mistä on kotoisin. Ja eikö kiinnostakaan. Mut se ei ole ainakaan suomalainen. Se puhuu englantia. Me puhuttiin tänään meitä kaiket päivät sitä, joten... Elisa, me puhuttiin tänään kaiket päivät sitä. Niin, mutta me puhuttiin sitä tänään ja... Sitten me lähdettiin... Mihin me lähdettiin? Kirvatsiin. Sitten me lähdettiin Kirvatsiin. Jos ei suu Kirvatsiin. Ja... Niin, ja... Ehkä me lähdettiin Kirvatsiin. Ja... No... Siellä sitten me mentiin sellaisessa hauskassa lämpölässä ja... Oltiin siellä aika kauan. Ja sitten kun me tultiin kotiin, niin me käytiin siinä matkan varrella ostamassa meidän jätskit ja sipsiä. Sitten me tultiin tänne. Sitten me syötiin ne jätskit toki, siis me syötiin ne matkalla ne jätskit. Ja molemmilla jäi kotiin jätskiä ja hyvä niin. Sitten siis se nuori alkoi puhumaan mun äitin kanssa. No ne puhuu kaikkea ja sit siellä englantilaisen kanssa oli minä ja Erika. Eli kuvaaja ja minä. Niin. Niin siellä sitten me puhultiin ja se opetti meille pelinkin. Korttipelin, korttipelin, todella kiva. Ehkä parhain korttipeli, mitä mä oon ikinä pelannutkaan. Mutta kuitenkin. Eli me pelattiin sitä korttipeliä. Siis kun heidän piti lähteä, niin me mentiin ulos ja se nainen poltti äitini kanssa tupakkaa, koska he molemmat polttavat tupakkaa. Mutta se mies ei polta tupakkaa, koska... Tai jos se polttaisi, niin ei se saisi sitä tupakkaa täältä ehkä. Vai onko ne tupakat saman merkkisiä täällä kuin ulkomailla? Tai jossain? Merkkisiä? No, mitä sä höpiset? Mut se ei siltikään polta. Joten sitten me tehtiin sellainen kisa, että me heitettiin käpyjä. Joo. Sitten ne lähti ja me oltiin kotona. Me pelattiin yhten korttipelin sitä uutta peliä. Joo. Ja sitten me mentiin laittamaan meidän pyöriin sellaiset hyvät lukot. Ja sitten me katsottiin TVtä jonkun pari minuuttia. Tuntia. Joo. Ja no, sit mä sanoin vaan, että hei, mun pitäisi tehdä vielä se videopostaus ja... Postaus. Tässä sit me ollaan, eli... Ei mulla paljon muuta olekaan, et... Juu, et... Tää päivä oli nyt tässä ja huomenna tulee uusi. Tai jos mä en kuole, niin silloinhan ei tule uutta päivää. Siis jos mä kuolen illalla, niin silloinhan ei tule uutta päivää, joten ei tule uutta videopostausta. Mutta voin taata, että se on vielä 50 000 vuoden päästä. Kun mä oon vielä siellä haudassa kuolleena tai kuollut ja haudattu. Mutta en nyt enää kuolleista halua puhua, joten moro. Alkaa nyt. Niin, että kuitenkin. Moi, eli tää on mun toka
Eerika, nyt lopetat sen kuvaamista, mä en oo vielä valmis. Noin. Lopeta. Moi. Eli tää on mun toinen videopostaus. Uusiksi. Moi. Eli tää on mun... Mä en pyytänyt, mitä mä piti sanoa. Moi, eli tää on mun toinen postaus. Kuvaaksa? Joo. Ei vitsi. Nyt. Laitat sen pois ja otetaan uusi. Tää menee hyvin. Upaama se. Tää menee hyvin.